Moikka! Mä oon Dolly. Reipas ja avulias kotimainen mobiilirobotti. Pienen kokoni ansiosta olen uupumaton ja ketterä apuri, esimerkiksi toistuviin manuaalisiin logistiikan haasteisiin. Olen siis tomera tyyppi monenlaisen tavaran kuljettamiseen. Toisin kuin monille robottikavereilleni, minulle erilaiset rampit ja kynnykset eivät ole ongelma, vaan virkistävää vaihtelua tasaiseen rullailuun. Osaan myös väistellä esteitä. En tarvitse ylimääräistä tilaa kulkemiseen, vaan menen siellä, missä ihminenkin. Minun voi asentaa vaikka ja mitä lisäosia. Esimerkiksi tämän käden ansiosta voin liikutella kaikenlaisia esineitä. Tämä taitaa olla teidän. Hei, kiitti Dolly. Ba-da-ba-ba-ba-da-ba-da-bum-ba-ba-da-ba.